occur, cause now I'm running out the trenches. Amateurs really need to come to your senses. Shots in the distance, sounds of fear. You're so slow, probably holding 50 pounds of gear. In my sights, now I'm ready to fight. Sniper from the peaks, I'm a mountaineer. Nobody's been living in this town for years. Man, look at all the loot that I found in here. Every man for himself, banish for the health. Here, you bottom rich, get out of here. Get down, kiss the ground. I am looting this town. Sit down, six rounds. Shooting from the hip down. Clips found, fist bound. I know this town. I am taking this crown. Get down, kiss the ground. I am looting this town. Sit down, six rounds. Shooting from the hip. Sinne Juha tulee sinne ihan talon vieressä. Saatana! Ovi meni kiinni. Joo. Minä pystyn ampumaan, mä oon nokis. Ei, ai Juhailla. Se kävi nostaa yhden äijän. Ai ai ai. Taking this round. You gotta stay to stay ahead.
ei oo sisällä ketään. Pystyä siellä rapulle ylätä. Mitä helvet, en mä nähnytkin. Ai, se on toinen talo. Sä. Toinen tulee ylös. Joo, toinen tulee ylös. Oi. Oli sillä äijällä, silloin vastakkailla talolla ei ole aluettelua, niin täällä lähtee nyt vasen reunalle. Joo. Kirjoitetaan tämä talo takaa ja... Kuka? Mikäs se oli? Ylämäet! Ai, kerran osuus. Harry Potterilla. Miks noihin ei osu? Mitä ihmettä? Yksi kertaa selkäs. Vittu! Ei jumalauta! Sillä meni tuon nyt se... Betonikehikon taakse, mikä on. Herra jumala, tää vii paljon hoppaa. Ei vittu. 255. Siellä takana. Hyvälle tää alueelle yks. Toinen takana. Vasemmalla. Herra jumala, kun ei osu. Miten niin ei osu? Mihin sä et osu? Tää ukkoo. Ai jaa. Mä luulen, et mä en osu. Se osaa sinä sun kulmaa. Hoida homma. Hei, et rupee leikkiä niillä vittu nyt. Moro. Tule. Yes. Mitä te pelaatte? Nice.